Päivärytmi on tosi epäsäännöllistä. Mä oon yrittänyt parantaa siihen, että mulla olisi säännöllinen nukkumaanoaika, mutta se ei ole aina mahdollista, joten uniongelmia on ollut tosi paljon varmaan 5 vuoden ajan. Että on ollut katkonaisia aikoja, jolloin ei niin kuin nuku yhtään ja sitten on semmoisia, että nukkuu ehkä liikaakin joskus, kun yrittää nukkua niin kuin varastoon niin sanotusti. Mulla on täällä radonia ja valoa ja magneettikenttää ja vähän ilman kosteutta. Katsotaan vähän, että mitä täällä teknisesti kuuluu. Siis mä luulen, että sä tuot mulle vaan pari tyynyä ja mä haen sängyn myöhemmin. Mä heräilen tosi paljon yöllä, varmaan 4-5 kertaa yössä. Ja sit mä myös unisyön, mikä on ihan siis niin kuin diagnosoitu, että mä voin unissani syödä ja mä en muista sitä yhtään. Niin voi olla, että pullat on aamulla kadoksissa. Meinaan nyt sen verran huijaa tässä touhussa, että mulla on siis 9 tyynyä tässä vai mitä mulla on. Tää näyttää mielisairaalta. Mä en pysty nukkumaan ilman näitä tyynyjä, niin ennen kuin asiantuntija tulee, niin mulla on pakko näitä tyynyjä pois. Että mä en vaikuta ihan mielenvikaiselta. Mä tykkään, että on minimalistista, niin mä haluaisin isomman sängyn ja sitten se täyttää sitä koko huoneen. Vesin kaikki mun huonekalut pois. Joo, tiesit sä, että isommassa sängyssä nukkuu paremmin? Ihan siis, jos mittareillakin katsotaan, että kuinka syvää uni on. Ja se johtuu siitä, että nyt kun ihminen menee nukkuun sänkyyn, niin ei tarvitse pelätä sitä, että koska se sänky loppuu. Että jos tullut semmoista fiilistä, että mä putoan tästä sängystä. Se on hirveän tärkeä asia, että ihminen tuntee turvallisen omaksi kodissa. Sitten tietysti se, mikä täällä on tosi hyvää, on se, että kaikki nämä värimaailma, mikä täällä on, niin on rauhallista. Ja sitten täällä ei ole tietokonetta eikä telkkari, jotka ei kuulu millään lailla makuuhuoneeseen. Tämä on yksi sellainen asia, mistä mä oon lukenut. Joo, se on hyvä. Tämä pitäisi pyhittää oikeasti sille tärkeimmälle asialle, lepäämiselle. Kotona ollaan. Ihminen nukkuu kuitenkin 1/3 elämästään ja se on niin kuin hirveän tärkeää. Ja semmoisia muita asioita, joita niin kuin heti pistää silmiin. Täällä on tuloilmaventtiili, eli tänne oikeasti tulee raitista ilmaa tänne huoneeseen. Se on tosi hyvä asia. Ja sitten toinen, mikä täällä on, niin täällä on myöskin poistoilmaventtiili tuolla, joka on niin kuin tosi hyvä juttu. Et jos mä otan täältä näitä aarteita esiin, niin täällä on niinku mittareita, jos löytyy jonkinlaista ja sellainen, mikä tulee helposti katsottua, että on sopiva lämpötila, sopiva ilmankosteus. Eli täällä nyt on esimerkiksi 19,9 astetta, ilmankosteus suhteellinen on 28 astetta. Se on vähän matala. Jos noi kaihtimet laitetaan kokonaan kiinni, niin tää on sama mikä täällä on niinku kesällä, että täällä on melkein 100 luksia. Toi pitäisi olla niin kuin jossain 20 korvissa. Ja sitten tässä on katuvalot, jotka öisi laittaa tosi semmoista punaista valoa. Sen takia mulla on ne suojat, koska mun tuntuu, että mun unet on oransseja. Joo. Näetkö sä värillisiä unia? Näen. Se on hyvä. Kyllä. Koska silloin sun unen syvyys on hyvä. No sit mulla on tässä sellainen, että mulla on tässä sähkökenttämittari. Jos näin päin tulee 20, niin näin päin. Eli täällä on niin jonkun verran ympäristökuormaa yläpuolella. Ei tule noista kameroista, ei mun sänky. Menkää pois kamerasta. Tää vuotaa aika paljon. Ja tää olisi hyvä olla sille, että niin. Se on nyt siinä. Se mitä tää tekee, tää virittää aivoja niin kuin koko ajan käymään kovempaa ja kovempaa, jolloin tavallaan se se lepovaihe jää huonommaksi. Eli kerrotaan nyt, mitä täällä niin kuin pitää tehdä. No niin, pimennysverhot pitää laittaa, tai sitten muistat laittaa ne silmälaput. Kyllä. No sitten laitettiin noi sähkölaitteet vähän kauemmiksi. Muistetaan niin kuin pestä tyynyliinat, ja tyynyt olisi hyvä vaihtaa vaikka vuosittain. Eli kun tyynyys on sama hygieniakuorma kuin hiuksissa, niin ne on kaikkein niin kuin likasin paikka sängyssä. Mä en edes halua kertoa, kuinka vanhoja ne tyynyt on jotkut. Se, mistä niin kuin tiedostaa, että onko se ongelma, on se, että jos on aamulla rähmää silmissä tai on nenätukossa, niin on todennäköisesti sitten niin likaset tyynyt, että siellä on joku pieni homekantakin saattaa olla jo valmiina. Ja aamulla kun sä herää, niin miten sä tunnet, että miten vetreä sä oot? Kun mä oon vähän kattonut täältä, että se on tosta kohtaa täältä selästä ihan pirun tiukkana. Mulla on ristiselkäongelmia aivan. Mullahan meni tuossa Big Brotherin aikana, niin napsahti selkä sit yksi päivä silleen, etten päässyt sängystä ylös. Niin tää rintarangan puoleiset lihakset tuo selkärangan niin keskellä niin sun vartaloa, niin on vähän juntturassa. Et nyt kun me tehdään sulle sit sänky, niin se tekeekin tälleen näin, sä oot entistä komeempi. Ja sitten toinen... Onko se mahdollista? No, jotta me pystytään tekemään sulle täydellinen sänky, niin me tarvitaan susta ihan tietokoneella laitettu muotokuva.
Sitten tänne tulee se Beditin Lasse, joka laittaa sulle vielä mittalaitteet tähän vanhaan sänkyyn, niin me saadaan oikein kunnon dataa sitten tästä vanhalta sängyltä ja sitten uudelta sängyltä. Sitten kun se tulee, niin näet itsekin, että jes, nyt me tehdään oikeita asioita. Viikon vasta nähdään, analysoidaan nämä jutut ja sitten me tiedetään, kun me saadaan huippukuntoon ja saadaan hyvät unet. Näin on. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Moi. Kiitos. Moi moi. Tulis jo. Täällähän tää on huone, missä ei tapahdu ikinä koskaan mitään. Jaha. No nyt tapahtuu. Eli tämmönen anturi. Täällä on liimapinta pohjassa. Tää pistetään tonne petarin alle. Okei. Ja sitten tää laite tulee tohon yöpöydälle. Nää menee sit niin, että tää mittaa siitä nukkujasta sieltä petarin alta hyvin paljon kaikkea tietoa siitä unesta ja terveydestä. Ja lisäksi toi laite mittaa sitten tätä nukkumisympäristöä, eli sitä valoisuutta, melua, kuorsausta mahdollisesti ja muita häiritseviä meluja. Ja sitten tää laite lähettää ne automaattisesti meidän pedit nettipalveluun. Ja sieltä sitten päivittäin saa niitä tuloksia ja päivittäin sähköpostia, että miten menee. Ja mä voin vaikka avata mun unitietoja vähän näkyviin tästä, niin näet vähän miltä se palvelu näyttää. Sä oot nukkunut 10 tuntia. Niin on. Eikö sulla ole elämää? Eli tässä on se, mistä lähdetään yleensä liikkeelle katsoa, eli katsotaan viikkorytmiä. Eli se, että onko siellä niinku riittävästi sitä unta ja onko se kuin säännöllistä. Ja sitten voidaan katsoa jotain yksittäistä yötä niinku tarkemmin, kuinka paljon nukkunut, kuinka paljon syvää unta, mikä on unen tehokkuus. Sitten tässä näkyy se unen rakenne, eli harmaa hereillä, kevyt uni, syvä uni ja REM-uni. Onko tässä sellainen, että Facebookiin voi laittaa unia? Ei onkaan tämä arvasin. Voi vähän kehua sitä, että ylepäs olen nukkunut enemmän kuin te. Joo, täällä on tosiaan niin näkyy sitten, että jos on jotain kuorsausta häiritseviä ääniä, eli mikä on se melutaso ja sitten näkyy valot, eli tuolla on esimerkiksi vähän telkkari välkkynyt ja tämmöinen. Onko sulla telkkari makuuhuoneessa? Mulla on tämmöinen Ei saa olla. Joo, mulla on tämmöinen pahe. Noniin, nyt sitten viikkounta ja... Joo, viikkounta ja sitten katsoa tuloksia Unikuman Vesan kanssa ja saamaan palautetta sitten, mitä pitäisi tehdä. Ja sitten se sanoo mulle, että nyt me lähdetään laitoshoitoon, aivan mahtavaa. Joo, ainakin tulee ratkaistua. Niin, tulee ratkaistua ongelmat. Joo.